tämän näytelmän erään itsemurhan anatomian erikoisuus ja toisaalta myös vahvuus on sen muodossa. Se on kirjoitettu partituurin muotoon. Siinä on kolme tarinaa, jotka tapahtuu koko ajan samanaikaisesti, eli meillä on käytännössä koko ajan kolme kohtausta simultaanisesti lavalla. Tämä oli itse tämä muoto itsellisenä, mihin mä jotenkin ihastuin. Aika paljon tulee näytelmiä luettua, mutta tämä oli sellainen näytelmä, mikä piti lukea neljästi, että mä pääsin siihen sisälle, että mistä tää, miten niin kuin monin tavoin nämä tarinat kietoutuu yhteen, miten monin tavoin niin kuin hienosti se on rakennettu ja ajateltu läpi. Se oli aikamoinen lukukokemus ja mun mielestä siksi on ihanaa, että täällä on tämmöinen myös niin kuin kirjallisesti näytelmäkirjallisuuden helmi. Tämän näytelmän keskeiset teemat on just ylisukupolvisuus ja äiti-tytär-suhde, trauman perintö, ja se tulee mun mielestä tuossa rakenteessa todella kauniisti ja oivaltavasti läpi, vaikka se on tietysti myös todella niin kuin surullinen ja traaginen näytelmä. Mä ajattelen sitä jotenkin tällaisena modernina nykypäivän tragediana, että siinä on paljon kauniisti kirjoitettua dialogia, käänteet on kohdillaan, mutta sitten mä ajattelen, että siinä on joku tietty semmoinen avoimuus, joku tietty puhumattomuus, joka kuitenkin tekee siitä sellaisen täysin omanlaisensa ja raikkaan draaman. Trauma on nykytaiteessa tosi keskeinen elementti, asia, teema, mitä käsitellään, mihin niin kuin palataan nykytaiteessa tosi usein kirjallisuudessa ja muissakin taiteen muodoissa. Mä ajattelen, että miksi se on tässä niin oivaltavasti tai, ja myöskin todella kauniisti esitetty, on se, että se onnistuu jotenkin fyysistämään sitä traumaa sellaisella tavalla, mitä teatteri voi tehdä. Ja se on esimerkiksi sitä, miten kehoissa kannetaan menneitä sukupolvia ja menneitä tapahtumia. Tässä on myös, siis me puhutaan paljon näistä kolmesta naisesta, mutta heidän ympärillään on myös paljon niin kuin hahmoja. Tässä on muistaakseni yli 20 hahmoa kaiken kaikkiaan. Ja sitten on näille naisten tarinoille on kuitenkin todistajia, lähimmäisiä, jotka sitten jää kertomaan seuraaville sukupolville, että mitä on tapahtunut. Niin kuin laajenee pois siitä jostakin niin kuin, vaikka itsemurhan ja itsetuhoisuuden masennuksen puolesta. Lähenee myös koskettamaan, että miten oikeastaan tällaiset traumaattiset asiat ei ole koskaan vain yhden ihmisen asioita, vaan ne vaikuttaa ihmisiin heidän niin kuin ympärillään. Birchin kieli on todella nokkelaa, se on todella hauskaa. Tässä kun mä olen tehnyt käännöksen sovitusta yhdessä Mimmi Ahosen kanssa, niin huomattiin kuinka paljon sitten oikeastaan tuossa dialogissa on myös kyse siitä, miten just nämä sanat periytyy ja sitten toisaalta miten ne lävistää ne tietyt sanat, nämä eri aikajanat ja eri tarinat. Nämä sanat ja kertomus lävistää kaikki kolme aikatasoa, niin se on niin kuin magiaa. Ja ehkä jotenkin tärkeää sanoa, että tämähän on siis myös todella hauska näytelmä, niin mä toivon, että tosi moni löytäisi tästä myös niin kuin, paikan, jossa vähän nauraa ihmisille ja ehkä vähän maailman julmuudelle ja ehkä myös jollekin ihmisten kyvyttömyydelle kommunikoida ja kohdata, että vaikka se on traagista, niin se on syvän inhimillistä ja todella tunnistettavaa ja sillähän me usein halutaan nauraa.